Minna tässä, moi! Katsotaan tällä videolla, miten Immersive Reader, syventävä lukuohjelma, toimii. Ja tämä Immersive Reader on osa O365-ohjelmia, eli se on valmiina siellä Online Wordissa, OneNotessa, myöskin Outlook-sähköpostissa ja Teamsissa. Mutta nyt tällä videolla me emme katso näitä O365-ohjelmia, vaan me katsotaan, millä tavoin sä pystyt käyttämään tätä syventävää lukuohjelmaa ihan millä tahansa nettisivulla. Ja mulla on tässä nyt auki teksti. Tämä teksti on kevään 2020 A-englannin ylioppilaskokeesta. Ja otetaan sieltä pieni pätkä tekstiä, maalataan se. Ja sitten klikataan hiiren oikealla puolella. Ja nyt mulla on ladattuna valmiina jo tänne selaimeen tämä ohjelma. Eli pääsen täältä suoraan klikkaamaan sen käyntiin. Ja teksti tulee näkyviin tällä tavalla suurennettuna. Ja täältä me voidaan valikosta vielä muuttaa tekstin kokoa. Sitten me voidaan myös riviväliin vaikuttaa täällä. Ja voidaan myös valita fontti, joka sitten eniten miellyttää. Ja lisäksi voidaan vielä ottaa täältä erilaisia väritaustoja, jos koetaan, että se väritausta helpottaisi sitä tekstin luettavuutta. Lisäksi täältä löytyy vielä kielioppiasetuksia, eli sanat on mahdollista tavuttaa. Jos halutaan tarkastella eri kieliopillisia sanaluokkia, niin voidaan täältä valita substantiivit, jolloin sitten ne saadaan sinne erikseen näkyviin. Verbit voidaan ottaa myös, tarkastella niitä yhdessä tai erikseen. Ja sitten myös adjektiivit ja adverbit. No lisäksi täältä löytyy sitten vielä tällainen valikko, jossa me voidaan valita esimerkiksi yksi rivi kerrallaan tarkasteltavaksi ja sitten muutama rivi myöskin. Täällä on automaattisesti päällä kuvasanasto, katsotaan sitä ihan pian. Ja nyt sitten täällä on tämä käännöstoiminta, eli täällä on aika paljon kieliä, joille tämän tekstin voi kääntää. Ja tässä pitää nyt tietysti sit olla hieman niin kuin varauksella, koska tämä on kuitenkin konekäännös. Eli täytyy pikkasen olla kriittinen sitä käännöstä kohtaan, mutta kyllä sieltä nyt apua saa joka tapauksessa siihen tekstiin ihan kokonaisuudessaan. No, sitten voidaan katsoa vielä sitä kuvasanakirjaa, eli kun mennään jonkun sanan päälle ja klikataan, niin siellä tulee sitten ensin se valittu käännöskieli ja sitten jos siihen löytyy sopiva kuva, niin se kuva näkyy täällä myöskin. Ja vielä sitten yksi aika kätevä toiminto on tämä, että tekstin pystyy myös kuuntelemaan. Täältä ääniasetuksesta voidaan valita äänen nopeus ja voidaan sitten valita, onko se puhuja mies vai nainen. Ja tämähän on robottiääni, että sekin täytyy ottaa huomioon, mutta varmasti ihan hyödyllinen toiminto, jos haluat esimerkiksi vieraskielistä tekstiä kuunnella hitaammin ja sillä tavalla saada sitä paremmin selvää. No millä tavalla sitten saat tämän sinne omalle koneellesi selaimeen? Eli Chrome-selaimella mene ja etsi sieltä Chrome Web Storesta tällainen ohjelma. Ja sitten vain laitat sieltä lisää laajennus. Ja sen jälkeen se tulee näkyvään siellä sun selaimessa siinä osoiterivin oikealla puolella tämän näköisellä logolla. Ja nyt jos sua askarruttaa tämä, että täällä lukee, että tämä on unofficial, niin ei syytä huoleen, sillä tätä asiaa on kysytty ja varmistettu ainakin huhtikuussa. Ja täällä Microsoftin edustaja kertoo, että he eivät itse tätä ohjelmaa ole tehneet, tai siis tätä laajennusta, mutta kuka tahansa voi sitä käyttää.
Toivottavasti näillä ohjeilla pääset alkuun ja pääset kokeilemaan sitä ja ennen kaikkea toivottavasti tästä ohjelmasta on apua.